NetVisorin tilinpäätöksen koostamisessa kiinteiden raporttipohjien lisäksi on muutamia käyttäjän muokattavissa olevia raporttipohjia. Näitä ovat liitetiedot, toimintakertomus ja rahoituslaskelma. Käydään ensimmäisenä läpi liitetietojen muokkaus ja toiminnallisuudet. Liitetietoraportti löytyy taloushallinto-osion alta kohdasta tilinpäätös. Pääset raportille painamalla sen nimeä. Käydään ensin läpi sivun oikeassa reunassa sijaitsevat raporttipohjan asetukset. Ensimmäisestä linkistä muokataan raporttipohjan asetuksia. Täällä voit ottaa kantaa siihen, että näytetäänkö liitetiedoissa edellisen vuoden vertailutiedot. Voit myös muuttaa raportin nimeä. Poista raporttipohja todella poistaa koko liitetiedot ja tämän toiminnallisuutta ei suositella käytettävän ollenkaan. Kopioi raporttipohja mahdollistaa liitetietojen kopioinnin toiselle yritykselle. Tätä voidaan käyttää, jos on paljon samantyyppisiä yrityksiä. Toiminto kopioi vain raportin rakenteen, yksilölliset tiedot, kuten tekstit, kirjoitetaan aina yrityskohtaisesti. Jos liitetietotositteiden numerointi on jossain vaiheessa tekemistä mennyt sekaisin, voit uudelleen numeroida liitetietotositteet kyseisestä painikkeesta. Lasketa raportti toiminnolla haetaan liitetietoihin kirjanpidosta löytyvät luvut. Tätä toimintoa pitää käyttää aina, jos luvut ovat edellisen laskennan jälkeen muuttuneet. Muodosta PDF-kohdasta voit tarvittaessa katsoa, että miltä liitetiedot näyttävät PDF-muodossa tilinpäätöksessä. Merkitse raportti valmiiksi muuttaa liitetietojen tilan keskeneräisestä valmiiksi. Liitetiedot voidaan avata tarvittaessa muokattavaksi niin kauan, kun tilinpäätöstä ei ole siirretty tilikausiarkistoon. Liitetietoja kannattaa lähteä työstämään niin, että laskettaa raportin, jolloin näkee parhaiten rivit, joihin NetVisor hakee lukuja kirjanpidosta. Käyttäjä voi ottaa kantaa raporttipohjan laskettamisen asetuksiin. Ensimmäisenä oleva vaihtoehto säilytä tehdyt muotoilut ja käyttäjän syöttämät summat ja tekstit on se kaikista paras vaihtoehto ja sitä suositellaan käytettävän. Tämän jälkeen voidaan ottaa otsikoista valinta pois kaikista vaihtoehdoista ja aletaan käymään raporttia läpi sillä ajatuksella, että mitä liitetiedoissa halutaan esittää. Tähän voidaan ottaa mallia edellisen kauden liitetiedoista. Lähdetään muokkaamaan liitetietojen sisältöä valitsemalla mukaan halutut otsikot. Ja tallennetaan otsikoiden näkyvyys. Tällä tavalla otsikot piilotetaan ja tarvittaessa voidaan joku otsikkorivi ottaa näkyviin sivun vasemmassa ylälaidassa olevasta Näytä piilotetut otsikot toiminnosta. Emme suosittele otsikoiden poistamista, koska se todella poistuu ja jos kyseistä tietoa myöhemmin tarvitaan, otsikkotieto pitää rakentaa itse. Otsikon tyyppi kertoo kyseisen rivin toiminnallisuuden. Tyyppejä ovat otsikkorivi, käyttäjän syöttämä selite, käyttäjän syöttämä summa, tilien tai tiliryhmien saldo sekä summarivi. Käydään vähän läpi, mitä otsikon tyyppi tarkoittaa ja miten tietoja päästään muokkaamaan. Käyttäjän syöttämä selitekenttä voidaan lisätä rivin perässä olevasta muokkaa toiminnosta. Halutun tekstin jälkeen painetaan tallenna, jolloin teksti tallentuu kyseisen otsikon alle. Toinen tieto, mitä tehdään manuaalisesti, on käyttäjän syöttämä summa. Tyypillisesti näitä tietoja on muun muassa henkilöstön lukumäärä, vuokravastuut tai tulevat leasingvastuut, joiden tietoja ei kirjanpidosta suoraan löydy. Valitaan haluttu rivi, mihin summa halutaan viedä.
Painetaan muokkaa toimintoa. Kirjoitetaan luku ja tallennetaan. Kolmas otsikkotyyppi on tilien tai tiliryhmien saldo. Tämän otsikkotyypin idea on, että ohjelma hakee määriteltyjen tilien tai tiliryhmien lukuja suoraan kirjanpidosta. Käydään katsomassa tämän toiminnallisuuden asetukset. Taas tuttu muokkaa-toiminto. Muokkaa otsikon tietoja. Täällä näkymässä voidaan ottaa kantaa, mistä tileistä tai tiliryhmien takaa liitetiedot hakee kirjanpidosta lukuja. Tarvittaessa voidaan lisätä uusi tili tai tiliryhmä. Muissa asetuksissa voidaan muun muassa ottaa kantaa, käännetäänkö kyseisen tilin merkkilaskennassa. Tätä voidaan käyttää esimerkiksi jakokelpoisten varojen laskennassa, jos sieltä on tarve vähentää eriä, joita laskentaan ei saa ottaa mukaan. Viimeinen otsikotyyppi on summarivi. Tämä rivityyppi summaa kyseisen otsikon alla olevien alaotsikoiden luvut yhteen. Käyttäjällä on myös mahdollisuus luoda otsikoita itse. Sivun oikeasta reunasta löytyy tähän toiminto lisää uusi otsikko. Annetaan otsikolle nimi. Tallennetaan. Muodostettu otsikkotaso menee liitetietojen loppuun. Sille voidaan luoda myös alaotsikoita vihreästä painikkeesta ja määritellä niiden rivien tyyppi. Valitaan tähän käyttäjän syöttämä summa ja annetaan otsikolle nimi. Ja voidaan samalla antaa sille myös luku. Lisätään toinen alaotsikko. Muutetaan esimerkkiotsikon tyyppiä summakentäksi, jolloin se laskee mukaan nuo alhaalla olevat luvut. Otsikkotason paikkaa voidaan vaihtaa mustasta siirrä toiminnosta haluttuun kohtaan liitetiedossa. Pienempiä otsikkotason muutoksia voidaan tehdä vasemmasta reunasta olevasta siirrä yksi ylöspäin tai alaspäin toiminnoista. Jokaiselle otsikolle voidaan liittää liitetietotosite sinivalkoisesta painikkeesta. Liitetietotositteelle annetaan kuvaus ja haetaan haluttu dokumentti koneen tiedostoista joko raahaamalla tai valinnalla lisää liitteitä. Kun liitetiedot ovat valmiit, merkitään raportti valmiiksi. Ja raportin pystyy vielä muokkaamaan niin kauan, kun sitä ei ole viety tilikausiarkistoon. Raporttipohjasta löytyy myös toimintakertomus. Tähän voidaan kirjoittaa suoraan yrityksen toimintakertomuksen tiedot tai korvata omalla PDF-muotoisella dokumentilla. Sama toiminnallisuus löytyy myös rahoituslaskelman osalta, eli voit käyttää NetVisorin muokattavaa pohjaa tai halutessasi korvata omalla PDF-muotoisella dokumentilla. Rahoituslaskelmapohjan toiminnallisuudet ovat hyvin pitkälle samanlaiset kuin liitetietoraportilla.